Sijoittaja. Mitä jos investoisit johonkin, joka taatusti tuottaa tulosta? Mummokulta Oy. Meillä patentoidut virikemummot saavat toteuttaa lajityypillistä käyttäytymistään sijoittamalla ylijääneet eläkerahansa viriketilan hedelmäpeliin. Lääkkeet jaetaan aina öisin kello 4, jolloin henkilökuntaa ei ole paikalla. Eli sekään ei ole tuloksesta pois. Meillä mummokullassa joka mummo on antibioottivapaa. Tehokkuus ja luonnollisuus yhdistyvät myös lattiamummojen hoidossa. Luonnolliseen kylkiasentoon jätetty mummo tuottaa vielä lisää kassavirtaa kutomalla villasukkia. Meillä tilamitoitus on tehty optimaalisesti. Jokainen mummo saa ihmisen kokoisen huoneen. Meidän osaamisella ja suomalaisilla mummoilla sinustakin taotaan miljonääri. Katso lisää mummokultarahaksi.fi.